Ystävänpäivä Suomessa. Ystävänpäivää vietetään 14. helmikuuta. Se ei ole vapaapäivä. Se ei ole liputuspäivä. Lippua ei nosteta salkoon. Ystävänpäivä tunnetaan englanniksi nimeltä Valentine's Day, eli Valentinen päivä. Monessa maassa se on romanttinen päivä, rakkauden ja rakastavaisten päivä. Suomessa juhlitaan myös ystävyyttä. Päivän tunnus eli symboli on punainen sydän. Se kuvaa rakkautta ja ystävyyttä. Ystävänpäivänä leivotaan sydämen muotoisia pikkuleipiä. Kirjoitetaan runoja ja annetaan lahjaksi suklaata. Ystävänpäivänä annetaan lahjoja vaimolle, miehelle, tyttöystävälle, poikaystävälle ja myös ystäville ja kavereille. Ystävänpäivänä lähetetään postikortteja. Monet ihmiset tekevät kortteja itse. Kortit koristellaan sydämillä, kukilla, helmillä ja nauhoilla. Hyvää ystävänpäivää!